Esko. Nyt voi ottaa videota, kun mä luonnistelen. Mä oon niin hyvä tässä. Itse vitti. The sign didn't tell me anything. Hei, meidän paras mennä nyt heti sinne hotellille ja kertoa, että ambulanssi on turha. Mitä? Että ei tarvitse tilata ambulanssia. No niin, jatketaan. Niin, se on orava ja... Se on joku pussi. Niin,
Mikä on toinen sana sudelle? Wolf, susi, hukka. Hukka. Se on semmoisen, että haukka.